Morjes! Mä oon saapunut vieraaksi Nurmohalliin ja sä oot päässyt vieraaksi kanavalle eli Karjalaisen Aki. Morjesta. Ja meillä on tänään 3 skabaa tiedossa, eli laukaisuja, sitten on viimeisenä vähän rankkareita ja siinä välissä tommonen laitetaan 4 pisteelle palloja ja mä lähden haastaa Akia sitten. Käykää nyt heti alkuun, niin kattoo Aki somet. Löytyy mistä? Floorball Alavia 1 löytyy aika lailla kaikkialta. Insta nyt suurimpana ja sitten TikTok ja toki YouTube myös. Loistavaa. Mennään ensimmäiseen skabaan, joka on laukaisut tästä ihan keskellä. Alright, 15 palloa ja monta maalia saadaan Akille. Oi. Nyt tulee huonoja laukauksia. Ei. Yes. Ei saisi kyllä ohi laukaa tässä. Mä veikkaan, että sekin voititte. 6/15, eli ensimmäinen haaste menee Akille. Ja nyt siirrytään sitten tohon miksi tätä kutsutaan? Odotetaan nimeä. Joku tommonen lähitilanne. Maalieduspeli. Joo. Eli laitetaan 5 palloa, 1 keskelle kanssa. Joo. 5 palloa ja monta menee sisään. Meni. Joo. Oliko? Oli. Ai voi. Siinä. No joo. Se oli ihan hyvä. Ei tarvinnut edes varriata. Ei tarvinnut. Siis myöntää. Olis. 3-2. Aivan loppu. Viimeisenä ratkaisevana kisana on rankkarit. Kolmantena on rankkarit. Säädetään kameraa vielä. Ja tilanne on 1-1, niin kato nyt mä oon säätellyt toi valmiiksi. Tilanne on 1-1. Vedetään 5 rankkaria, hyvä. Joo. 5 rankkuu ja sitten voittaja voittaa video. Sitten katsotaan illalla kumpi voittaa peli. Yes. Joo. Alright. Mä aloitan tästä niin. Yes! Come on. Hyvin sä olet messissä kyllä. Hyvä venytys. Oli kyllä lätkätyylinen venytys. 1-1. Yes. Näkyy se rysty siellä koko. Vitsi! Aksi! Sä tuun noin lähelle, mä en voi käsittää. 3-1, äijä voitti video, nyt otetaan viimeinen vielä. Kunnialla loppuun. 1 tarvitaan vielä. Äijä oli väsynyt. Hyvä oli. Aki voitti tänään rankkarit aika selkeästi 4-1.
Hauska oli kuvata. Oli kiva. Kiva, että pääsin tänne Nurmohallille tälle etukäteen. Meillä on tosiaan tänään matsi. Monelta se alkaa? 17. Se on 5 peli. Joo. Kuuden mielestä. Joo. Mä lähden hotellille takaisin syömään ja me nähdään sitten pelissä ja Kyllä. sitten ei olla ihan näin kavereita. Ei. No niin. Ja pelin jälkeen taas ollaan. Kyllä. Käykää seuraa Aki somessa ja ottakaa toi munkin IG ja TikTokki haltuun. Kyllä. Mun somet löytyy alhaalta IG ja Snappi, käy seuraa. Molemmissa kiitti, katsot videon, nähdään videossa. Moi. Se on moro.